Tervetuloa Kipukaupan joulukalenteriin, jossa joka päivä joku onnekas voittaa itselleen tai ystävälleen ilmaiset paljasjalkakengät. Tänään avataan luukku numero 9. Mutta ennen kuin selvitetään, kuka voitti paljasjalkakengät ja mitkä kengät paketista löytyy, päivän hyvinvointivinkki. Helppoja keinoja lisätä liikkumista omaan arkeen. Yhdistä liikkuminen perusarjen askareisiin. Millaisia toimintoja sä päivän aikana teet, mihin olisi helppo lisätä jotain liikettä? Kengät tulee todennäköisesti laitettua jalkaan päivittäin ja otettua pois, niin voisitko ensi kerralla kokeilla tasapainotella yhdellä jalalla samalla kun teet sen? Todennäköisesti peset hampaat 2 kertaa päivässä, niin voisitko sä ensi kerralla tehdä sen kyykyssä? Jos puhelimessa tulee puhuttua, niin ota sellainen tapa, että aina kun puhelin soi, nouse seisomaan ja kävele vähän. Kauppakassit tulee todennäköisesti tyhjennettyä, niin voisitko ensi kerralla kokeilla tasapainotella yhdellä jalalla samalla kun purat ne ostokset sinne jääkaappiin? Telkkarin kattominen sohvalla voisi vaihtua siihen, että mennäänkin siihen matolle ja venytellään vähän samalla kun katsotaan telkkaria. Itse tykkään katsoa jonkin verran TV-sarjoja, niin mä jossain kohtaa tein niin, että mä hypin trampoliinilla samalla kun mä katsoin yhden jakson. Eli ota tästä haaste vastaan ja mieti, mitä asioita sä toteutat päivittäin, johon sä voisit lisätä vähän jotain liikettä. Nyt on vihdoin aika selvittää, kuka voitti ilmaiset paljasjalkakengät ja mitkä paljasjalkakengät paketista löytyy? No niin, ja paketistahan löytyi meidän upouudet Vaistoa Hellä talvipaljasjalkakengät. Näissä kengissä on kaikki paljasjalkakengän perusominaisuudet, leveä lesti, jotta sun varpaat pääsee avautumaan luonnollisesti, ohut, joustava pohja, jotta sä tunnet sen alustan, millä sä liikut, ja sun jalat pääsee tekemään niille kuuluvan työn. Näissä ei ole kantakorkoa, joka ohjaisi sun kehon asentoa. Sen lisäksi meillä on paksu toppaus, joka pitää sun jalan lämpöisenä, erikoispohjallinen, jossa on sisällä tällainen folio, joka eristää maasta tulevaa kylmää ja säilyttää sun omaa jalan lämpöä sillä kengän sisällä. Sitten ehkä mun suosikkiominaisuus näissä kengissä on se, että näissä on kätevä kiristysnauha, jonka avulla nämä kengät voi vetää sitä vaivattomasti jalkaan tai ottaa pois. Ja voittaja on rumpujen pärinää. Trrr, pling! Onnea voittajalle! Kaikki meidän sähköpostilistalla olevat ovat automaattisesti mukana joulukalenteriarvonnoissa. Eli jos se et ole vielä meidän sähköpostilistalla, klikkaa videon alapuolella olevaa linkkiä, josta sä pääset liittymään meidän sähköpostilistalle ja oot sit mukana näissä arvonnoissa.